Niin, tervepä terve taas kaikille Farming Simulator Clubi Suomen tilaajille. Olipas miellyttävä avaus tähän videoon. Jees, eli katsellaan tänään vähän Facetrack Noiria Farming Simulator 19. Eli tuo. Eli pääliikkeestä ohjautuva. Ohjautuva tuo niin. Kameraohjaus. Ja tuo. Tuo. Tos nyt on. Mulla kaattavia eri. Laista tuota niin profiilia tehty tonne. Toinen on Eurotrackiin ja toinen on tuota niin. Tähän tuo kelle avautuu tuo hyvin avautuu. Nyt voidaan ottaa ja tuo aktivoida. Tuo kurkki on laitettu taakse, että miltä se näyttää tää touhu, että lähteekö tää menee sillä lailla kun kuuluu. Niin ihan tuo reunaa pitkin tuolla tuo ja tulee tuo subsoileri perässä. Siirrytään tuonne nopponseen. Tuohon mennään tuohon tukkiautoon. Laitetaan taas kamerakulma. Nyt ollaan nosturisko kuorma-ajan hytissä. Ja tuo. Vähän saattaa olla pieniä katkoja tuossa luvussa. Tämä johtuu varmaan tuosta valotuksesta, mikä mulla on tää, tällä hetkellä tuo, mutta tuo niin tämmönen. Eli sitten voitaisiin vähän katsoa noita asetuksen tynkiä, mitä tähän on laitettu. Silmälasit vähän sotkee tätä facetrackia, mutta pakko välillä pitää päästä, kun ei muuten näje. Elikkä täältä löydäs nyt pois päältä tuosta noin. Eli ensimmäisenä kun menette taas nyt tosta. No en nyt kyllä pitänyt tuota siihen. Voi. Chrome. Tämä on tuohon ja tuolta. Sitten pistetään tonne. Face track. Noir. Elikkä Noir. Tosta Facetrack Noir Source. Näin. Downloads. Ja tuolta löytyy softa. Sitten vaan lataamaan ja asentamaan. Sitten päästään asetuksiin. Elikkä ensimmäisenä
Kamera. Lukee tuo. Lukee peli. Eli tuo kamerahomma on se, että jos on useampi kamerasofta koneella tai useampi kamera, niin tämä saattaa sekoilla ja ottaa niistä sitten jonkun kamerat. Mullakin läppärillä, se otti läppäri oman kameran, mutta piti ottaa se pois käytöstä, että mä saan tuon C922 niin Logitechin kameran tuohon. Täällä on profiilit. On tuossa Farm-profiili, sitten on ETS2 profiili. Ja tuossa on noin defaultit, mitä siellä oli valmiina. Käytetään Farm-profiilia nyt. Smoothing. Mä käytän kakkosta. Eli tuo, se on vähän se, että miten se nousun pääliikkeet sinne ottaa. Olen havainnut tuon kakkosen ihan hyväksi, olen kokeillut korkeampaakin lukemaan, mutta tuo, se oli vähän sekava. Täältä pitsi Inve X. Sitten Tracker Source Face API 3.2.6. Täällä on näitä useampia muitakin, mutta toi on niinkö tämän kanssa ainakin pelaa. Sitten Akelar filteri MK2. Täällä on EVMA filterikin. Mut käytetään sitten Game Protocolla FreeTrack 2.1. Täällä on muitakin vaihtoehtoja, mutta tuo, otetaan toi Game Protocol 2, niin tänne FaceTrack Noiri. Täällä on myös muutama muukin, mutta käytetään FaceTrack Noiria. Ja Tracker Source, sinne ei laiteta mitään, tää on se tyhjä. Eli sitten tuota FaceAppi asetukset täältä, niin Pitsi ja Jammi ruksataan, jätetään rolli XYZ pois, tallenna, ok. Tuo saa olla koskemattomana FaceTrack Noiri. Täältä Select Interface UseTrack IR Hide. Mikä sitten loppu tuolla onkaan. Otetaan se sinne. Ok. Tuo saa olla tällainen. Ei kosketa sinne. Sitten Short Keys, jos haluaa käyttää. Voi ottaa nämä täältä. Nämä täältä käyttöön. Ja sitten mennään tänne kurvesiin. Elikkä. Javi ja Javi Lefti. Laitetaan taas toi kamera nyt päälle. Rilli pois. No niin. Eli tuo. Nyt näkyy tuolla nuo punaiset pallot, miten ne liikkuu. Ei ihan oo niin tasan toi. Nyt keskitetty on. No niin, se menee paremmin. Eli vasen ja oikea kääntö. Noin. Sitten pitch up. Downi. Näin
näihin nyt ei oikeastaan tarvi niinkö sitten kajota nuihin säätöihin millään tavalla. Tää on nämä. Näillä säädetään toi kameran liike. Ei, tää nyt on ihan hyväksi havaittu tämä säätö. Et jos tykkää, niin kannattaa käyttää tätä, tai sitten säätää ihan omanlaisensa, millaisen tykkää, mutta tuo. Heti kun pistää lasit päähän, niin tuo keskitys häviää tosta. Mut joo. Tämmönen säätö tähän. Sitten kiinni. Ja näistä pelin puolesta takas tähän. Sitten näkee ton. Pystyy kääntämään pään sillain, että näkee vielä näytönkin. Ja näkee, mitä ympäristössä tapahtuu. Ja tietenkin vähän lisää valoa ei olisi yhtään pahitteeksi. Antaisi huomattavasti niitä paremman kuvan. Kuvan tähän tuo. Ja saisi tarkemmin otettua ton kontaktin tuohon. Kontaktin kauniisiin kasvoihin. Tarkasti heitto. Joo. Semmonen oli se. Et siinä oli Face Track IR:n toimintaperiaate. Mä lähden tästä jatkamaan tätä hommaa, niin tuo ollaan taas kuulolla ja nähdään ja laitellaan video, kun keritään ja näin poispäin, niin tuo ei kattaisi sen kummempaa kuin terve vaan ja morjes kaikille ja muistakaa peukuttaa ja tilata kanavaa, näin poispäin. Harkastelmasta. Ei mitään. Se on heippa kerrallaan näkemiin ja moro.